No moi. Tää video on prankkivideo ja mä prankkäsin mun äidin ja iskän ja mennään kattoo miten se meni. Lopetin sekoilu, se oli parasta ikinä. Täh? Kerro kuka vois rakastaa pipipäät, joka on hiljainen ja outo kun pää on jumissa. Onko nyt kaikki ok? Painajaisi, mä näen mun unissa. Se monesti liittyy murkkuikään. Mä näen kans paljon niitä. Niis mua jahdata tai läheiset lahdata. Miten mä voisin aamusi pysyä vahvana? Siis, sä kirjoitat nyt niitä biisejä. Vattu. Älysinkö, naurohymiä? Meenasi kysyi jo aikaisemmin, naurohymiä. Joo, haha. Se oli Nikke Ankaran värifilmibiisistä. Haha, hitto. Naurohymiöitä. Tämä äitin kanssa pränkätty kohta ei mennyt niin hyvin, koska äiti arvasi melkein heti. Äiti on niin fiksu, joten ei ihan onnistunut. Kynä ja paperi johon kirjoittaa. Viimeistä viestiä, kun pakko sulle ilmoittaa. Mitä sit, kun mä en oo enää täällä? Mikä on se juttu, mitä pään sisällä pelät? Mitä sä nyt meinaat? Tää on vaan elämää, mikä pian ohi on. Kulta, älä. Kammaa selällä, ase kohti ohimoa. Mä tarviin sua. Mieti mihin ja miten mut tieni vie. Anna mä mieti vielä, anna mä mieti vielä. Miten mä hoidan tää, miten mä voitan nää ajatukset pääs. Sä oot tärkeä rakas mulle. Poistan tää helvetin täälteen, kai 27 selvinnykään. Ja nyt tää kaikki loppuu. Älä tee mitään. Vielä viimeisen kerran. Mä sua vilkaisen, voisin sanoakin jotain, mutta vaikenen. Vielä viimeisen kerran, se mua vilkaisten, jäät odottamaan, näinkö mä sun. Kato tää, 2.d, sori, sydän. Tää oli vaan pränkki. Ei ollut yhtään kiva. Sori. Tässä se oli. Ja tää meni iskälle niin kun ihan täydestä. Ja se oikeesti luuli, että mä tein itselleni jotain. Joten anteeksi iskä. Oot rakas. Mutta kiitos kun katsoit tän videon. Ja nähdään taas seuraavassa videossa, jos tykkäsit tästä, niin pistä peukkuu ja kommenttia. Ja jos et ole tilannut mun kanavaa, saa tilata, kaikki on vapaaehtoista. Moi moi!